Loiko yhdistyminen uusia luostareita jokaiseen maahan? Se on teoriani, mutta on tapahtunut paljon asioita, joita emme vielä ymmärrä. Ajatus siitä, että voimme matkustaa maailmoihin, joihin ei ole päässyt, on hyvin innostava. Miksi et ole tutkinut maailmoja? Nautin kyllä uuden oppimisesta, mutta haluan jakaa sen sinun kanssasi. Etkä sinä ollut täällä? Olen täällä nyt. No mitä odotat? Mene! Nyt siirrä Spinjitzu-energia yhteen noista kivistä. Epäonnistuit jälleen. Mutta ensin selvennän, että ihmisten toimittaminen on paljon kalliimpaa kuin tavaran toimitus. Riittääkö sun massit? Älä anna ulkonäön pettää. Minulla kyllä riittää varoja. Kuka on kohde? Voin maksaa sinulle 5-kertaisen taksan. Mä en päässyt hyvästelemään niitä. Voi ei! Aaron, olen niin pahoillani. No miten... Tai siis... Mitä tapahtui? No yhdistyminen! Mun vanhemmat menehtyi mestari Wun takia! Jos mun setä tosiaan aiheutti sen, niin sillä oli varmasti hyvä syy. Mikä? Wildfire! Onpa erityisen kiva nähdä sut! Aaron, miten sä oot siinä?